Mies by Aleksis Kivi. Korkea kuusi kunnahalla tuolla, uros vakaa vuosisatojen, ollos kuva elämäni aina. Kunisä, mä seistä tahdon täällä, koska myrskyt käyvät elon saarel, keskel iäisyyden aavaa merta. Niin kuin nyt tuo tähti kiireelläsi kiiltää, sankar tyyni, partanen, niinpä alat katseestani käyköön, puhdas, säteilevä kirkkaus. Koska tuhon, kiusauksen henget sydäntäni piirittämään käyvät. Niin on aatos miehen, jonka huone komea seisoo armaal kalliol, ja hän itse portaal katsahdellen kunnahille kuusten kranssaamat, hengittäessä lempeän kesäillan, taivaan tähtijoukon loistaessa. Lepoon käyhän, makeasti nukkuu, vuoteens vapaa synkeist muistoiston. Unes vaeltaa hän onnellisna, katsahdellen korkeilta tuntureilta, laaksoon, jossa lempeä silmä neitons, käyskelee ja iloisesti laulaa. Hänen laulunsa on toivon tähdestä, joka juhlallisesti säteilee, halki iäisyyden avaruuden. Laulu kaikuu, sotapilvis on, miekan kalske, temmellys ja jyske, mutta pilvet siirtyy, taivas selkii. Niin hän uneksuu ja viimein herää, idän rannan seistes aamun koin, kirkastetuilla kasvoilla hän nousee, unohduksen virrast viileästä, elo hymyy niin kuin aurinkoinen nousussansa purppuraiselta vuoteelta. Ulos astuu hän huoneestansa, koska karjan kellot kilisee, käyskeleevi vilja vainioilla, joka hienos tuules lainehtii. Valmis ompi säihkyväinen vilja, sadon lupaavise monin kerroin. Mutta mikä maailma taivaan reunalla, synkeä kuin päivä tuomion? Mitä vuorii toinen toisten seljas, tulen karvaisilla päärmeillä siellä, ulos rynkää sieltä ukkospilvi, pimeä, raskas, jyry vaisu kuuluu. Nyt se korkeuden kiireellä seisoo, jylisee ja vapiseva maa tules raes satees uiskentelee. Pilvi korkeat kuuset pirstotaan, pelto, äsken vihanto ja kaunis, kuvailee nyt hävityksen leiriä. Miestän näkee, katsahtaa vialosta luonnon kamppausta lausuen. Ihanata, neitoni on jäljellä, kartanossa korkealla nummel tuol, vaikka maailman kalleuksista köyhä, mutta sydäntä rikasta hän kantaa. Käteni on vahva, silmäin kirkas, uudestaan mä kylvän peltoni, ja kun vuosikierroksensa on tehnyt, vilja kultainen täs kimmeltää. Niin hän lausuu kotiin käydessänsä, katsannosta loistaa lemmen liekki. Mutta näytös ankarampi vielä vartoo häntä kotokalliolla. Katso, ukon kadehtiva nuoli, miehen huoneeseen on iskenyt, liekkeen helmas asuntonsa seisoo, taivaan otsaa tulikielet nuolee. Miestän näkee, katsahtaa vialosta, luonnon kamppausta lausuen. Ihanata, neitoni on jäljellä, kartanossa korkealla nummel tuolla, vaikka maailman kalleuksista köyhä, mutta sydäntä rikasta hän kantaa. Käteni on vahva, silmäin kirkas, toisen huoneen rakennan mä taas, ennen kuin 2 kertaa aurinkoinen käynyt ompi eteläisillä mailla. Impi ihanalle lempein tuntuu, humisevan tulimeren ääres. Komea impi, joka väikyt nummel, jossa pauhinalla tuulet käy. Tuimat tuulet männistössä tuuhees, ympär armahimman kauratanon, voimallisesti kuin liekit tässä, lempein leimuu, luoksesi mä riennän. Koska viimein sammunut on liekki, kohden immen kotoa kulkee mies, uljaal mielellä, säteilevällä silmällä, halki salojen hän astelee. Näkyy huonen mäntymetsän suojas, akkunat sen lempeästä katsahtavat. Käyskelee hän keltasantasta tietä, impi kaunis häntä vastaan käy. Mutta miksi niin röykkeä on käyntis? Miksi ei kuulu äänen selinää? Mikä penseys on niillä huulilla, katsannossa mikä talven kylmyys? Niin kuin tuuli öisestä, jäisestä merestä, miehen sieluun sanat puhaltaa. Toisen lemmen ystävän mä löysin. Hae itselles myös toinen sä, sanoi neito. Hyvästi jätti, poistui ylevästi astuva Diana. Kotons raunioille mies taas käypi, vitkon astelee hän öisel tiel. Kelmen tynkeil poskil, katseel synkeel, huomaamatta matkan joutumista, huomaamatta onko yö vai päivä, käy hän synkeen salon hyminässä. Kaikki sumus sekamelskas kiirii, silmis yksinäisen kulkijan, niin kuin koska talven tuisku peittää pyörteihinsä laaksot, korkeudet, tahi niin kuin aarnions hän väikkyis, kohdus humajaavan rautavuoren. Ei hän kuule askeleitans tiellä, eikä metsäs ääntä huhkaimen,
Aatoksensa epäilyksen korves kulkee niin kuin lapsi eksynyt. Kadottanut on hän sieluns päivän, kadottanut syömän ystävänsä. Mut koska tumma puolion valo pohjas kuusten tutkaimille hengittää, huoneen savuvilla raunioilla äänetönnä seisoo kalvee mies. Siinä seisoo hän ja mietiskelee ihmisluontoa, elon arvotusta. Kuinka toivon kauniit rakennukset lepää meren santarannal täällä, niin hän kalveana mietiskelee, sydäntempoillen poves lyö. Hurjat virrat sielussansa kiitää, pimeä kuin syvyys valtameren. Niin hän kauan kalliolla seisoo, viimein aamutuuli puhaltaa. Korkea kuusi kunnahalla pauhaa, sinnen katsoo kalliolta mies, ja hän kohottaa tukehtuvan rintans, aatoksissansa hän haastelee. Ilo elämäin on hautaan pantu, itse murheellisna ristinä, seison haudan äänettömällä kummulla. Mihän katsantoni teroitan, mitä vartoon, koska rakentelen. Maata tuonen, kalman santapeltoa. Mutta tämän pellon toisella partaal alkaa taasen toivon aamumaa. Siellä onpi isieni linna, siellä onpi istui mulle myös. Ihanata, itä valkeneevi, toivo virtaa halki iäisyyden. Peltoni mä kynnän, taas ja kylvän, saral loiskiessa lintusten. Vilja sieltä elantoni olkoon, juomain kirkas vesi lähteestä. Tähän majan pienen rakennan, täs on asuntoni, työni pellolla. Ole lystitarhain pelto, niittu, metsola, mua ota helmahas. Mutta kaunis, ihanainen neito kartanossa mäntyin varjomaas, miksi oli syömäs petollinen, miksi huikenteli kurja mieles. Niin hän mietiskelee kalliolla, siitä nukkuu syvään unehen, päätäns nojaellen rauniolle. Mutta nukkuessaan kiilostaa kirkas kyynel hänen poskellansa, aamun paiste kyynelhelmen kultaa. Mutta vielä kertoilla tahdon, kuinka elämänsä päivät mies yksinänsä iltoihin täällä vietti. Kalliolla hän asui majassans, peltoons viljeli hän ahkerasti, hedelmänpä runsaan työnsä kantoi. Köyhän turva, orvon suoja, aina ompi majassans mies äänetön, harvoin sanat hänen huulil kaikuu, harvoin hänen huulens myhäilää. Vakaana hän aina käyskeleevi, kaukaisuutta katsantonsa kiehtoo. Käsivarrellans kivääriä kantain, usein käy hän yössä metsien, siellä uskollisen koirans kanssa viipyilee hän iltahämäriin. Niin hän vuosikymmeniä viettää, poudas, satees, uros harmeneevi. Moni syntyy, moni hautaan vaipuu, kiertoessa täällä aikojen. Saapi kerran sanoman mies kuulla. Nainen, joka petti sydämes, kuolon portilla nyt vapiseevi. Anteeksi antamusta hän pyytää sulta. Anteeksi antamuksen uros antaa, lempeän ja kultahymyvän, niin kuin kauniin päivänlasku lännes. Tämän kuulee neito Katala, kasvons kirkastuu ja siunauksel koht hän iäisyyden uneen nukkuu. Vuosia monta sankar vielä nähtiin käyskelevän pelloil, metsän yös, niin kuin korkea, juhlallinen haamu entisyyden tummasta hämärästä. Harmaat kiharansa tuules väikkyy, ihmeellisesti loistaa katsantonsa. Mutta kerran, koska iltahetkel kuusel kruunus tähti uneksui, mies oi lepoon käynyt, sydämensä lemmen lämmin ennen, kylmä oil, mutta hänen otsalta aamu paistoi, hänen huulilt hymy taivaallinen.